Hille ja sun muuta. Mm. Että niinku jotain tämmöstä me ollaan etitty, mihin ei välttämättä tarvitsisi laittaa niinku mitään rahaa. Tai joskus vaikka miksei johonkin laitin, ollaan yritetty tehdä tommoset peliä, että sitten me ollaan pelattu tossa muutama... No niin. I am dead, bro! I'm dead! Oho. Gas is moving. Se on yläpuolella se äijä. Prisonin katto. Tässä, jop. Yks downi mä selppaan. No mä kuolin tähän. Ampu kiikarin tuolta toisella. Jup. Harassu. Mä tuun kuolleen. Yksi on tässä, hyppäs just pois. Nyt se on tuolla kaasussa on yksi, ja kaasussa on yksi. Sun oikealla. Hyvä, yksi ykkönen. Ja se on siellä ylhäällä meni, näetkö se sieltä? Hyvä. Nice. Oh.